Niin, kello on nyt 8 ja olemme juuri heränneet. Tänään on aurinkoinen päivä. Vielä viimeiset pakkaukset. Täällä on sitä, periaatteessa täällä hyllyllähän voisi joku nukkuakin. Täällä on ihan niinku sänky. Pääs olla kyllä puuteria, kun täällä on niin hikkiset kyllä. Ei ollut helppo löytää tätä paikkaa, missä vaihdetaan näin. Sen tänne Tässä se on. Tämmönen paikka se on. Tämä on niin, ollaan tämmössä kareeraisuuspaikassa. Sanottiin tää talon erikoinen tämmönen. Originary Hayashiraisu. Tuo. Kohta nyt näin mikälainen se on. Aivan erikoinen. Odotellaan. Mites Sietron tunnelmat on? Tää on ihan hauska. Tämmönen. Mielenkiintoinen arvata, miltä maistaa ruokaa. Tottakai. Ja entäs Raimo? Ihan on, tekee mieli jo syödäkin tässä. Tuo näytä. Ai se tulee jo sieltä, katsoa. Miten on se on? Mulle pitää. Eikä tuolla on? Se ei ole ihan sanonut. Se on kovaisuutta. Nyt vai? Nyt ollaan menossa tonne. Okei, nyt näin. Ensimmäistä kertaa Shinkansenissa. Niin ollaan. Että meillä on kahvit mukana. Kiotan asemassa. Kiitos. Täällä. Oh. Tästäkö sinne mennään? Tähän. Vanhan aikainen tätä. Tultiin tänne hotelliin, mutta täällä ei ole ketään. No ei, minoi. No niin, minä. Tässä lähtee japanilainen. Mitä on vasta kyllä meidän huolissa? Kitain terminaalin aikaa. Kuusi. Auki yö. Nyt on tässä toisella puolella tää. On tässä lukkoja. Tää puutarhaa. Mennään tästä sisään. Registration card. Tämä on tämmönen. Todella kaunis paikka. Tää on tämmönen itsehuolto. Itsehuolto on tämmönen. Se on niin kuin lumipalma. Itsellänihän on matcha-aisu.
siinä. No mitäs maistuu kakikoori? Tää yllättävän hyvää. Mä vähän epäilin sitä, mutta tää on tosi mahtavaa. Ei kokki. Maku on vähän niinku, jos tekis esanssista ite limsa. Mut sitten tää kun on tämmönen jää, niin tää on niin... Mauko. Tässä on... Tää on niinku melonimaku, mutta tässä tää on niinku maistuu vähän omenakarkille tai päärynäkarkille tai limpa. Päärynälimsa oikeestaan. Joo, lasten päärynälimsa on vähän. Täytyy silleen tehdä niinku, että antaa se laskeutua sen melun päälle. No, the dude knows how to do this. I've received reports from some of my friends that it's currently in the sun. It's not in the sun. It's not in the Se on hyvä lippu. Okei. Se kestää vielä 20 minuuttia. Eli se menee joku 45 minuuttia se koko pyörähdys. Estas vai? Estas, niin. Ei nyt päästä siihen laivaan, mutta ei. Ei tiedettykään, että me oltiin menossa laivaan. Mä jotain Tokkorosta. Maisema junasta. Mitä? Tästä Tokkorosta kestää. Mamma.